Mikä se Jorma sanoo? Minkä tuonne videota tällä? Oho! Nyt oli väärä suu. Kuvaan nyt tuota näyttöä, äläkä minä. Minä kato pellaan tällä. Näkyykö se sitä? Miten se näkyy se? Ei näe sitä totta. Näkyykö se? Minun koessa. Näkyykö se? Näkyykö se? Kyllä se ehkä näkyy vähän. En usko. Nyt pane se kamera pois. Ota minuutti vielä. 30 sekuntia. Pane pois. Nyt panet sen pois. Nyt se panet sen pois. Jiri sanoi, että laita se pois. Pane pois se. Pane pois. Laita pois. Nyt Kamera pois. Kamera pois. Nyt kamera. Aina se vittuu se kamera. Nyt ei liikitä enää. Nyt tulee.